Jooseppi, voisitko laittaa sen radion pienemmälle? No niin, olemme nyt täällä Kainuun korvessa jossakin Lieksan korkeudella ja lähdemme luontoillassamme karhun jäljille. Mukana on Jooseppi Nyhtänkyljä ja minä. Olemme nyt täällä karhun jäljillä. Tässä on aivan selvät jäljet. Ne ovat menneet tien yli. Tuosta tuonne metsikköön se on mennyt. Tässä on jäljet, se on kuopinut matkallaan. Seuraamme karhua metsään, kenties löydämme sen. Sieltä rutinaa kuuluu jo. Tuosta se on mennyt, me lähdemme perään. Tästä se on mennyt. Juomme ensin kahvit. Lämpiminen perätulilla karhunkierroksessa on tärkeää. Onneksi minulla on mukana tämä vanha intiaanien veitsi. Tämä on karhunpyytöveitsi. Siellä se kontio menee. Noin 300 metrin päässä. Ryske kuuluu. Nyt saa kahvinjuonti jäädä. Lähdemme perään. Kaksi tuntia olemme juosseet karhun perässä. Jälkiä olemme nähneet, se on kuopinut tuolla muurahaispesiä. Syksy on tulossa, talvi on tulossa, sen täytyy varastoida energiaa. Meillä ei ole kylmä. Juoksemme sen perässä eikä ole karhullakaan kylmä. Näköhavainto on ainoastaan kiikarilla. Toistaiseksi. En sitä lähemmäksi soisi tulevankaan. Haha, juuri näin. Olemme hiljaa. Tuolla juuri näimme tilauksen. Lähdemme perään. Ei vieläkään suoraan näköhavaintoa. 2-3 kilometriä. Minä juoksin tuohon suuntaan. Ääni kuuluu kyllä. Mutta ei näy. Ei näy kuin jälkiä. Seuraamme vielä. Jatkamme raporttia. Tuon tunturin takana. Tuon tunturin taakse se juoksi juuri. Näin pilkahduksen siitä. Jaksammeko kenties sinne asti viipeltää? Kyllä karhun takia kannattaa.
Hyvä, jatkamme matkaa. Ja tässä se on aivan selvästi tönkinyt muurahaispesää. Ja nyt jatkamme matkaa tuonne Vaaranlaelle, jossa me näimme juuri vilahduksen siitä. On aika sumuinen ilma. Mereen takana joku vilahti. Lähdemme perään. Olemme aika lähellä jo. Täällä se on kuopsuttanut kellon kylkeä, hakenut muurahaisia. Jatkamme matkaa. Jälleen se on ollut täällä muurahaispesässä. Se on tönkinyt muurahaispesää aivan selvästi. Ja seuraan sen jälkiä tästä. Lopetamme kenties raportin tältä kertaa tähän. Olemme karhun jäljillä. Tässä se on yrittänyt kaataa ison näreen. Tämä ei ole helppoa hommaa. Mutta mielenkiintoista. Tämä on mielenkiintoista. Tulee mieleen eräs satu, joka kerran sanoi, että oli synkkä ja syksyinen yö. Nyt minä juon kahvia. Jatkamme raportointia karhun jäljillä seuraavassa osiossa. Hei!